Moi! Mun nimeni on Ide ja mun soittimeni on trumpetti. Mä osallistuin Big Band kesäleirille Helsingissä kesäkuun toisella viikolla ja nyt mä kerron teille siitä. Ja vähän muustakin. Leiri järjestettiin Lapinlahden lähteessä. Siis tiedättehän, siinä taiteen, kulttuurin ja hyvinvoinnin keskuksessa ihan Hiatsun vieressä. Leirin järjesti Arcadix, josta kerron ihan kohta lisää. Leiriryhmiä oli tänä kesänä useampia ja soittajia leireillä yhteensä lähes 30. Nuorimmat soittajat leireillä olivat alakouluikäisiä ja vanhimmat yli 70-vuotiaita. Aika osallistavaa väittäisin. Arcadixin leirejä on järjestetty jo vuoden 2021 kesästä lähtien ja osallistujamäärä on kasvanut 4 vuodessa alle 10, siis lähes 30. Aluksi leirejä oli vain junioreille, mutta sitten alkoi syntyä kysyntää myös seniorien keskuudessa, joten mikä jottei. Meidän leiriryhmässämme oli tänä vuonna 12 soittajaa, 4 trumpettia, 5 saksofonia ja bassoklarinetti sekä 2 pasuunaa. Ihan mahtava porukka innokkaita ja kokeneita soittajia, joista kaikilla ei kuitenkaan ollut vielä paljoakaan kokemusta big bandissa soittamisesta. Ja siksihän me leirillä oltiinkin, saamassa uusia kokemuksia ja oppimassa uutta. Leirillä meitä opetti ja johti rentoon, mutta asiantuntevaan tyyliinsä Markku Renko. Tiedättehän Markun, suomalainen trumpetisti, kapellimestari, sovittaja, säveltäjä ja tuottaja, noin niin kuin alkuun. Markun koko biografiaa vartenhan pitäisi julkaista oma esityksensä. Kaiken edellä mainitun lisäksi Markku on joka tapauksessa myös Arcadix-valmennusmenetelmän kehittäjä. Arcadix on valmennusmenetelmä big band-soiton ja improvisoinnin opiskeluun muusikoille, jotka suhtautuvat vakavasti koulutukseensa. Menetelmässä jazz-tyyli, teoria, historia ja improvisointi ovat kaikki integroituina yhteissoittoon. Melkeinpä parasta menetelmässä on, ettei sen käyttöönotto edellytä aiempia improvisointiopintoja, vaan siinä edetään järjestelmällisesti ja johdonmukaisesti ja opiskellaan improvisointia ja big band-soittoa kronologisesti jazzmusiikin historian mukaisesti. Hienoa menetelmässä on myös se, että se soveltuu niin ryhmä- kuin yksityisopiskeluunkin. Leirin jälkeen olikin luonnollista jatkaa opiskelua itsenäisesti, mutta siitä kerron vähän myöhemmin lisää. Mahtavaa Arcadix-valmennusmenetelmässä on tietenkin myös se, että menetelmään kuuluu 134 netistä löytyvää Play Along-raitaa, joten menetelmän käyttö onnistuu käytännössä missä vaan, yhdessä ja johdetusti tai itsenäisesti. Menetelmässä Play Along-raidat kuunnellaan ja sitten imitoidaan ensin laulaen ja sitten soittaen. Opitaan siis soittamaan kuuntelemisen ja imitoimisen kautta, siis tekemällä. Kerroinko muuten jo, että Markku on käyttänyt ja kehittänyt menetelmää jo vuodesta 1983 saakka? Eiköhän tuossa ajassa ole jo ehtinyt vähän pureskellakin asiaa. Niin, ja näitä menetelmäkirjojahan löytyy siis kaikille big band-soittimille, kuten alttosaksofonille, tenorisaksofonille, baritonisaksofoniille, trumpetille, pasuunalle, pianolle, kitaralle, bassolle, rummuille, noin niin kuin alkajaisiksi. Löytyyhän näitä myös sitten vaikkapa tuuballe, klarinetille, käyrätorvelle, sopranosaksofonille, englannintorvelle, cellolle, baritonitorvelle, viululle, huilulle. Wow, list goes on. Mutta mennäänpä nyt takaisin leiriin. Mitä me siis leirillä opiskelimme? No tietenkin Arcadix-valmennusmenetelmän mukaisia asioita. Artikulaatiota, dynamiikkaa ja projektiota. Opimme big band-soittajien rooleista. Kuka big bandissa liidaa ja kuka supporttaa? Mikä on työnjako sektioissa ja mikä on kompin rooli? Meidän ryhmässämme kaikilla leiriläisillä oli perusnuotin lukeminen jo tuttua, joten pääsimme heti ensimmäisenä päivänä ihan oikeiden big band-sovitusten kimppuun. Ohjelmistossa oli muun muassa legendaarisen big band-sovittajan Sammy Nestikon sovituksia. On the Sunny Side of the Street, St. Louis Blues ja Satin Doll tulivat tutuiksi. Noin niin kuin alkajaisiksi. Kappaleiden avulla opettelimme artikulaatioasioita. Opimme, mikä on swing 4/4 ja miten 8/8 artikuloidaan, jos se päättää fraasin.
noin niin kuin alkajaisiksi taas. Alusta saakka leirillä käytiin myös läpi big band-soittajien rooleja. Oli ihan mahtavaa päästä kokeilemaan eri stemmojen soittoa ja saada näin uudenlaista kokemusta ja kuulokuvaa omasta tekemisestä suhteessa koko bändiin. Opimme tärkeitä asioita liiderien vastuusta big bandissä ja toisaalta siitä, miten tukea eli supporttaa liideriä parhaalla mahdollisella tavalla. Ymmärsimme, että sektio on saatava soimaan ja jokaisella soittajalla on siinä oma roolinsa. Leirin jälkeen keräsin leiripalautetta osallistujilta. Kyllähän sen jo leirilläkin aisti, mutta palautteessa sain vakuutuksen siitä, että kaikki leiriläiset kokivat oppineensa uutta, etenkin rytmiikkaa, fraseerausta ja soittamista kolmimuuteisesti. Siis sanoisinko Arcadix-menetelmän keskeisiä sisältöjä. Leiriläiset kokivat oppineensa uutta yhdessä tekemisen, yhteissoiton ja yhteisen keskustelun kautta. Ilmapiiri leirillä koettiin positiiviseksi ja kannustavaksi, ja se on varmasti kaiken oppimisen A ja O. Leirillä käytössä olleet materiaalit koettiin myös motivoiviksi ja innostaviksi. Välillä materiaali oli toki vaikeusasteeltaan haastavampaa, mutta uuden oppiminenhan vaatii varmasti omien rajojen koettelua ja ylittämistä, siis omalta mukavuusalueelta poistumista. Voin lämpimästi suositella Arcadixin leirejä kaikille big band-soitosta kiinnostuneille, omasta aiemmasta kokemuksesta tai harrastuneisuudesta riippumatta. Eräs leiriläinenkin kertoi leiripalautteessaan näin. Halusin saada ensikokemuksen big band-soitosta sivusoittimellani. Nyt olen valmiimpi big band-soittoon ja sain uskoa, että pärjään riittävän hyvin. Toivottavasti tämä rohkaisee sinuakin osallistumaan Arcadixin big band-leirille jatkossa. Niin, ja taisinkin jo mainita, että leirin jälkeen oli luonnollista jatkaa Arcadix-valmennusmenetelmän käyttöä itsenäisesti. Leirin jälkeen olen aktiivisesti kuunnellut kirjan kuuntelusuosituksia ja laulanut ja soittanut sen harjoituksia. Oppinut taas uutta jazz-historiasta, fraseerauksesta, trumpetisteista. Kehittänyt korviani ja silmiäni. Nyt jo vähän odottelenkin, että pääsisi taas soittamaan big bandin kanssa. Suosittelen Arcadix-valmennusmenetelmään tutustumista kaikille, jotka haluavat kehittyä omassa soittajuudessaan, improvisoinnissa ja big band-soittajana. Lisätietoa löydät helposti osoitteesta www.arcadix.com. Nähdään leirillä!